No niin, tässä on taas Janne. Me ollaan paikallisen kauppakeskuksen pihalla ja tällä kertaa olisi vuorossa ES-testi. Ajattelin tällä kertaa testata ihan oikean kokoista ES-sää. Ja sen verran kerron nyt tässä alkutunnelmia, että kun MF testasin, niin sain 4 päivän vatsakivut. En ollut tyytyväinen siis tuotteeseen. Joten aloitetaanpa sitten ES-testiä. Eli kuten varmaan tiedätte, tässä on mun mopoauto. Joo, tässä te tiedätte, se mun mopoautovideossa on kivasti näyttökertoja. Vähän se on kuullut tietenkin ikäviäkin kommentteja, mutta ei se haittaa. Kunhan jokainen ilmaisee oman mielipiteensä. Okei, lähdetään sitten tästä vaikka kauppaa ostoksille. Missä se? No niin, tässä on taas Janne. Ja okei, nyt me ollaan löydetty tänne energiajuomahyllä. No niin, mitäs täältä löydetään? Se on se jumalten juoma, katsokaa, se on se ES Euroshopper. Nyt sitten testataan tätä, miltä tää maistuu. Hinta on €10, ei oo ehkä paha kuitenkaan. Ostetaan tää. Jes, kiitos. No niin, otin sittenkin siitä tänne ES-tölkin tänne puuatelineeseen. Tää on pikkasen nihkeä, mutta kyllä se siihen mahtuu. Näin, nyt se on tukevasti siinä kiinni eikä... Mä munasin. No, pistetään uudelleen. Noin, nyt se on tukevasti kiinni puuatelineessä. Tää on parempi paikka kuin takakontti, koska muuten se lentää siellä. No niin, tässä Janne, nyt korkataan tää legendaarinen jumalten juoma ES. Tää on nyt se totuuden hetki, kun maistetaan sitä. No niin. Tuoksu on ihan perinteinen. Maku nyt ei ole mikään niin erikoinen, sanotaan 2/5. Semmonen hyväksytysti, että maku on vähän samantyylinen kuin Megaforce. Jälkimaku on tämmönen kofeiini. Onks vatsa sekaisin vielä? Vatsa ei oo sekaisin ainakaan vielä. Mutta tää ei oo kyllä siis niin hyvää. Mulla on silti kauhea jano. Tää on just tää, että kun juo energiajuomaa, niin alkaa röyhtäytyä ihan kauheesti. Mä oon hyvin pahoillani, että tässä nyt tällä tavalla tulee röyhtäytyä. Mutta tää ei oo mitään hirveän hyvää. Muista kun mä testasin Monsteria, niin Monster oli parempi. Sen arvosana oli 3,5/5. No paljon tän arvosana oli? Tän arvosana on 2/5. Eikä ei tää nyt niin hyvä ole, mutta siis tämmönen jumalten juomaksi kutsuttu. Ja toiset sit tykkää, että ei tää nyt mikään hyvä ole, että heitä pois. Pahaa itse asiassa. 2/5 heitä pois, ei kiitos. No niin, kiitoksia taas näistä pienistä hetkistä. Ei testissä oli ES-energiajuoma, ei tehnyt minun vaikutusta. Joten vielä yksi juttu ennen kuin minä teen yhden jutun. Elikäs, jos 50 tyyppiä tykkää tästä videosta, niin minä tulen tekemään seuraavien päivien aikana niin Happy Wheelsin pelivideo, mikä tulee varmasti olemaan myöskin ihan hauska. Niin kuin myöskin varmaan tämäkin. Mutta nyt sitten seuraa se mun juttu. Kiitos!